No niin, ruuatapas ilman koteloa. Ilman suoratin kotelon kannen ruuit irti. Ton mä jo erotin, tässä oli sellainen verkkosiivi. Mä pitäis tästä tällä letku, mikä ottais täältä suoraan ilmaa. Niin kuin mulla ennenkin ollut. Katsotaan, miten öljytty putsari täällä on. Vittu, kun mun pojat on vei ne mun hanskat jonnekin. Jää taas jonkun mopoon, niin vittu asennushanskat. Ja kädet niissä hatana öljyiseksi. Oho. Tule, mene. Ani, yksi vielä. Eipäs hoppuilla. Jaa. Kuivahan tää on, täysin kuiva tää. Tätä ei öljytty yhtään. Laitetaan täältä tänä kunnon öljyt. Vittu ei tarvis. Niin, sit. No niin, mutta ei tää ollut. Tällä mallissa ei olekaan sit holkkeja. Jossain on sellainen, että tästä tykättää pois, se on sellainen holkki. Täällä ei oo mitään holkkia. Tai se on vaan liattava kädet. Vai mitähän tästä saisi kiinni, perkele pidettä? Tää on nyt ilmanputsariöljyllä ja kunnolla öljytty. Se tulee noin päin. Joo. Öljyseks sä tästä tulee ihan kädet? Tuleepahan koneelle kyllä lisäkilometrejä. Elämiä. Lisäelämiä. Meinaa, kun laittaa tässä kunnolla öljytyjä. Hyvin paikalle. Voi vittu, kun se on... Tässä mitään olisi hyvä, se on siellä just. Mutta kun näin sormen pelkee, että ne on ihan siinä ilmaputsari öljyssä. Tähän putsarihan voi putsata, tähän on aina ihan pelkkää. Laittais sen tänne pussiin ja pistäis sinne pikkutippaan öljyllä sen tien. Oi vittu, tuuli vie kaiken, tuuli viiri yllä talon katona. Tän voi tosiaan, tässä ei jossain malleissa ole tässä sellainen ylimääräinen, mikä vedetään näin pois. Se on sellainen pienentää. Ei tässä ole mitään, kun kyllä tosta riittävästi ilman menee. Ainakin sen, mitä tätä mukautuu vaan virittämään. No, mutta siitä on turha tehdä oikeastaan tästä ruuvien laitosta mitään videoa enempää. Tehdään sitten jostain muusta, kun tulee asiaa. Se on nyt morjens.